Spike. On jälleen uuden videon aika. Ja minä olen väsynyt. Tässä on niin iso työmäärä, että ette uskokaan. Ja minä nyt haluan kiittää kaikkia katsojia kautta kuuntelijoita. Olen saanut ison ryöpyn positiivisia kommentteja. Ihmisiä ihan selvästi kiinnostaa minun jorinat. Tämä on visuaalisesti hauska, koska nyt kun näitä robottimestareita alkaa olla tässä listassa niin paljon, että minun piti kutistaa tätä näkymää. Ne ei enää mahu tuonne näytölle yhtäaikaisesti. Mutta sen pitemmittä puhetta mennäänpä itse asiaan. Me voitaisiin aloittaa tuosta Freezemanista, ja mun mielestä Freezeman on ollut aika siisti silloin, kun mä sen ekaa kertaa näin. Freezeman on ulkonäöltään semmonen ihan hauska. Se on niinku jäärobotti. Sen kenttä on tosi siisti. Mä en tiedä missä päin maailmaa sen pitäisi mukaan olla, mutta se on kans semmonen jäälumimaisema. Ja mä muistan ne söpöt jääkarhut siellä, jotka nakkoo niitä jääpalasia sua kohde. Jos kukaan teistä on pyörännyt YouTuben alkuaikojen ihmeellisessä maailmassa, niin on varmaan tullut vastaan semmonen kuin Nostalgia Critic. Ja hänellä oli aikanaan semmoisesta elokuvasta video, Suburban Commando. Se itse Nostalgia Criticin video oli hassu. Se loi paljon uusia meemejä. Esimerkiksi silloin oli YouTube-musiikkivideot hyvin isossa suosiossa. Ja mä muistan, että hänen siitä sanomastaan se Christ! I was frozen today! Niin siitä oli tehty semmonen Freezemanin biisiin se YouTube-musiikkivideo. Ja nyt kun mä lähdin materiaaliksi etsimään sitä, niin minä en sitä löytänyt. No, minä tein omaan. Christ! I was frozen today! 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 Ei se yhtä hyvä oo, mutta tulipahan ainakin tehtyä. Ja sen mä tiedän, että miten se käyttäytyy siinä kentässä, on hassu siinä taistelussa siis. Että tuuppa tänne, kato nyt mitä mä teen. Vähän semmonen ehkä kerskuilevan oloinen, mutta sitten joutuu kattoo Wikiasta mitä se sanoo. Elikkä Freezeman on alkuperäisesti rakennettu tavallaan vihreää energiaa tuottavaksi robotiksi. Freezeman pystyy jakamaan kylmän ja lämpimän energian tehdäkseen siitä energialähteen hänen aseilleensa. On tavallaan semmoisia lumihileitä. Freezeman on egotistinen näyttäjä suurimman osan ajasta. Hän on myös perfektionisti, joka tykkää tehdä siistejä, tyylikkäitä asentoja hurmatakseen muut tai saadakseen muut äimistymään. Hän arvostaa Icemanta suuresti. Ensimmäistä jääteemasta robottia. Freezeman nauttii mysteerinovellien lukemisesta vapaa-ajallaan ja inhoaa saastuttamista. Näin mielipiteet antaen näyttää hienolle, sen musiikki on hyvä, sen kenttä on todella hieno, varsinkin ne pikkuset jääkarhut siellä, mä tykkään niistä. Se on hauska, miten se tavallaan käyttäytyy siinä taistelun aikana, että se tekee niitä sen asentoja. Et sille saa aina vähän sillä pirskua, mutta deittimielessä se ei toimi, koska jos se on myös semmonen itseään kerskuva, niin se ei vaan yksinkertaisesti minulle se ei toimi, koska mä en siedä sitä. Mä tykkään kyllä Freezemanista sillä tavalla, kun mä oon nähnyt niitä kaikkia söpöjä taiteita siitä, että se on Icemanin kanssa yhdessä. Niin se on mulle semmoinen, että onpa kiva, että ne on semmonen juttu niin sanotusti täällä fandomissa. En ole kiinnostunut. Persoonankin lukien en olisi kiinnostunut. Mä saatan sille vähän naurahella ja katsoa sen pelleilyä, mutta ei niinku ehkä menis kaverina, niin mä tungen sen tonne ehi. Se saa olla siellä. Elikkä nyt seuraavaksi olisi Junkman, ja hän on semmoinen, niin kuin nimikin sanoo, että ehkä vähän niin kuin roskista kasattu robotti, eli osista, semmosista osista, mitä muut ei tarvi, ja se on sen näköinenkin. Kaikista huvittavin asia tuossa hahmossa on se, että kun sä menet siihen pomotappeluun ja käytät Cloudmanin sähköasetta, niin se näennäisesti menee osiin. Minun mielestä konseptina tosi hauska, ja sen naama muistuttaa jotenkin jotain tiettyä. Mutta ei siitä sen enempää. Pidän, mutta muistan, että hänen kenttänsä olisi niin kuin joku roskaan liittyvä, mutta itse asiassa hän ei ole missään kaatopaikalla, vaan hän on hylätyssä tehtaassa. Ei se ole kuitenkaan mikään roskalava. Itse mitään käsitystä ei ole hänen persoonallisuudestaan, nyt se täytyy taas tarkistaa. Kaikista hauskin tässä on se, että kun se kääntyy japaniksi, japanin foneettisesti romaajille, niin se on Jankkuman, jänkkimies. Okei. Tämä on itse asiassa tosi hyvä. Toisin kuin hänen ulkonäkönsä voisi ehdottaa. Junkman on ekspertti, ekonomisti, vaikka sillä onkin sen huono puolensa.
jos hän joutuu... eli jos hän päätyy rahoitustuotteen tekemiseen, hänestä tuppaa tulemaan työnarkomaani. Vapaa-ajallaan Junkman tykkää syödä roskaruokaa, mutta inhoaa kuitenkin ruoan haaskausta ja raakaroskaa. Hänet on rakennettu vanhoista hylätyistä robottien osista ja metallipalasista, jotka ovat kiinni yhdessä elektromagneettisella voimalla. Koska hän on vahva, Wiley muokkasi hänet taistelukäyttöön. Ja Dr. Wiley loi hänet osien etsimistarkoitukseen, jota voisi käyttää robottien luomiseen. Nyt kun, siis aluksi mulla oli semmoinen hauska kuva tuosta, että se oli niinku, se on semmoinen mielenkiintoinen, jos voi sanoa. Mutta se on ehkä vähän ressukka. Mä aina huvittu. Sitten jos miettii, minulla ei ole oikeastaan semmoista vetoa häntä kohtaan, vaikka hän on siisti konseptina ja persoonallisuudeltaan sillain viehättävä, mutta toisaalta ei, koska jos se keksii mitään tekemistä, jos saa yhtään mitään tekemistä, niin se ei tarjoa sulle sen aikaa, koska se on vaan kiinni siinä sen projektissa sairaaloisesti. Se toimisi kaverina, koska me voitaisiin käydä roskaruoalla ja ehkä viettää aikaa, mutta koska minä en ole siitä niin viehättynyt, niin se saa nyt tällä hetkellä ainakin olla tuolla ehissä. Ja käydään vaikka Mäkkärissä tai jotain, tai Burger Kingissa vai missä nyt lie. Ja sitten seuraavaksi meillä on Burstman. Ja robottina minulle itselle vähän mitään sanomaton. Minua ei ole ikinä tuo ulkonäkö kiinnostanut. Huvittavaksi minä näen nuo rinnan kohdalla olevat tuommoiset säilöt vissiin. Ja mitä minulla oli hänen kentästä käsitys, niin se on joku tutkimuslaitos. Mutta miksi? Siinä on se kohta, jossa siinä nesteessä pitää seikkailla. Niin siis kaikista saatanan väreistä keltainen. Se värimaailma on jotenkin ällöttävä. Mutta se pomotappelu on aika haastava, jos sulla ei sitä oikeata asetta, jolla sä voit juustuttaa sen. Niiden kuplapommien väistely on vaikeata ja sä kuolet sinne ylös, jos sä jäät kiinni niihin, etkä ehdi ulos. Ja nyt kun minua ei hänen ulkonäkönsä sinänsä kiinnosti, voidaan mennä suoraan persoonallisuuteen. Eli täällä taustaa on. Hänet rakennettiin suojelemaan kemikaalilaitosta Edo Cityssä, mutta Dr. Wiley varasti hänet ja muokkasi häntä taistelukelpoiseksi. Hänen kehossaan on räjähteitä ja saippuanestettä, jota hän käyttää hyökätäkseen. Koska hänellä on nestettä kehossaan, niin hän on herkkä äkkinäisille lämpötilan muutoksille. Persoonallisuudeltaan Burstman on optimistinen ja innostunut festivaalilla käyjä, joka tuppaa olemaan rauhaton ajoittain. Burstman ei vain rakasta katsoa ilotulitteita, mutta myös käyttää hänen pommejaan tehdäkseen omiaan. Hän on usein bileiden pitäjä monessakin festivaalissa. Hän ei yleensä ota asioita vakavasti hänen rempseän asenteensa vuoksi. Hän on pelokas, kun puhutaan taistelusta. Burstman nauttii kuumista kylvyistä ja yönkestävistä ahmimisista, mutta ei vakaista ponnisteluista. Hän on vähän semmonen pelkuri. Ja näkisin hänet ehkä vähän sillain pikkuisen tunteellisesti herkkänä. Hän tykkää bilettää ja hän on aika rauhaton. Hän myös ihan selvästi tykkää itsensä hellimisestä, kun hän noita juttuja öisin harrastaa. Siis hahmona ihan hauska, pidän, mutta en ole sinänsä kiinnostunut, vaikka siis hänen persoonansa on ihan myönteinen. Ja minäkin tykkään välillä bilettää, mutta minä en ole niin kova bilettäjä, että minä lähtisin esimerkiksi jotain juttuja järjestämään itse. Ja sitä kun miettii, hänellä varmaan niin suurin osa hänen aikansa kuluu siihen semmoiseen juhlimiseen. Ja toisaalta se saa nyt jälkeenpäin ajattelemaan, että jos tulee jotain negatiivista, niin hän ei välttämättä haluakaan jutella siitä, vaan hän työntää sen taka-alalle tai hautaa sen niin sanotusti ja yrittää vaan elää sen läpi positiivisesti, mikä sinänsä on ihan hyvä asia, mutta toisaalta huono. Ja kun minä arvostan sitä avonaisuutta suhteessa, niin se ei toimisi. Hän tarvitsisi jonkun semmoisen, joka on samanhenkinen, joka ei halua mennä syvällisiin, mutta on kuitenkin sillain avoin ulkoisesti. Mutta näin suhdepohjalta, ehkä mä kävisin sen kanssa jossain katsomassa ilotulituksia ja sitten ehkä hänenkin kanssa voisi miettiä jotakin roskaruoaa syömistä. Mutta siis minua ei kiinnosta, niin hän ei ole kuitenkaan pass, niin mä laitan hänet ehiin. Että kaverina pysytään. Next up we have Cloudman. Eli meillä on pilvimies ja ulkonäöllisesti hän on hirveän söpö. Suoraan sanotusti minä tykkään, että hän näyttää kivalle ja hän on semmoinen robotti, jolta puuttuu esimerkiksi vissiin jalat ja hän vaan lentää tuolla sen pilvellä siellä sen kentässä ja hänen kenttänsä seuraa ilmateemaa ja siellä on nämä tosi söpöt semmoiset propellit taustalla ja yleisesti ottaen minä pidän siitä. Hänen musiikkinsa on hyvin iloisen kuuloinen, semmoinen hyvin rempseä ja mitään persoonallisuutta en pysty muodostamaan ilman, että käyn tuolla wikissä
Hän on taas tämmöinen säänvaihtelijarobotti, mutta Dr. Wily varasti hänet ja muokkasi hänet taisteluun. Poistaen hänen vesisade-tarvikkeensa ja parantaen hänen sähköntuottokykyään. Cloudmanilla ei ole jalkoja ja hänet oli suunniteltu leijumaan maan yläpuolella käyttäen painovoiman muokkainta. Hän pystyy muuttamaan säätä ja luomaan voimakkaita tuulia työntääkseen haastajansa, käyttäen sähköänsä iskeäkseen vihollisiinsa. Persoonallisuudeltaan Cloudman on opportunisti ja vähän sohvaperuna, joka pitää sadekausista ja tykkää näyttäytyä huomion keskipisteenä hänen kykyjensä ansiosta. Ja hän on tuskastunut ja valittaa, kuinka hänellä ei ole jalkoja, koska hän ei voi pitää kenkiä. Hän tykkää etsiä harvinaisia ja kiiltäviä metalleja hänen vapaa-aikanaan ja inhoaa sähkötolppia siitä syystä, että kun hän käyttää sähköiskuaan, osumansa menee tolppaan eikä itse kohteeseen. Siis Cloudman tykkää ihan selvästi näyttää hänen kykyjään ja mihin hän pystyy. Eli hän on semmoinen show-off pikkuisen. Hän ei ole ehkä niin paljon kuin esimerkiksi Freezeman. Ja mä voin samaistua tuohon, että ihanaa, niin cozy, kun on kotona sisällä ja voi vaan juo kahvia kupissa ja katsoa, kun pihalla sattaa vettä. Ja ehkä tuijottaa jotain sarjaa. I can relate. Ja sillä mä symppaan sitä. Surullista on, että hänellä ei ole niitä sen jalkoja, mitkä hän haluaa. Koska hän vaan haluaa kengät niihin jalkoihin. Voisikohan sille keksiä jotkut kengät tuohon sen pilveen? En mä tiedä, joten mä symppaan tuota. Mutta mä en koe semmoista vetoa siihen. Se on vaan semmoinen, sekin on tuolla friend zoneissa niin sanotusti. Siis ei mua, jos suoraan sanotaan, niin en ole suhdemielessä kiinnostunut, mutta kaverisuhdemielessä. Kyllä, se on kaveri. Mutta vain kaveri. Ja sitten seuraavaan, joka on Springman, eli jousimies, ja ulkonäöllisesti hän muistuttaa tuommoista Slinky-lelua. Hän on semmoinen hyvin veikeän näköinen ja iloinen. No hänen kentässään on jousiteema, että niitä on niin kuin ympäri ämpäristä kenttää katossa ja seinissä ja joka paikassa, ja siellä pitää navigoida eteenpäin. Hänen biisinsä on hyvin iloinen ja se tempaa mukaan, mutta se muistuttaa jotakin lastenohjelman tunnaria, ja minä en nyt muista yhtään mitä, mutta eipä sillä sen isompaa väliä. Minusta hän on hyvin veikeä robotti, ja hän vaikuttaa semmoiselle kivalle kaverille. Ja nyt kun katsoo Wikistä persoonallisuutta, eli täällä lukee, Springman on robottimestari, joka on luotu pääosin yli 2000 jousesta, joka tekee hänestä hyvin kevyen. Hän pystyy tekemään todella korkeita hyppyjä. Kuitenkin tämä aiheuttaa hänelle ongelmia, kun hän yrittää liikkua, varsinkin ylös- ja alas portaita. Persoonallisuudeltaan Springman on optimistinen ja huoleton yksilö, joka on hyvin välttelevä. Hän tykkää elää elämänsä täysillä, kun hän on jousiin perustuva robotti. Hän tykkää pomppia niin korkealle kuin voi, mutta hänellä on tapa vahingossa lyödä hänen päänsä kattoon. Minusta Springman on ihan söötti. Mutta voin suoraan sanoa, että kaverina hänen kanssaan voisi olla ehkä mukavaa, mutta hän ei todellakaan vaikuta minulle semmoiselle deittiseuralle. Koska Springmanilla on välttelevä persoonallisuus, niin minä saan sen kuvan, että hän ei oikeastaan ole valmis deittailemaan, koska hän ei pysty puhumaan niistä sen tunteista. Hän kyllä välittää muista, ja jos siltä yrittää kysellä mitään, se pyyhkäisee koko aiheen maton alle, ja se ei suostu puhumaan sen omista ongelmista. Kyllä se muiden kanssa muiden ongelmista juttelee, mutta ei omistaan, ja minua se vaivaannuttaa. Ja kuvitellaan siltä kannalta, että minä en ole täällä ketään muuttamassa, niin minun mielestä kaverina kyllä menisi. Ja sitten mennäänkin Slashmaniin, ja Slashman on semmoinen esihistoriallisen tyyppinen robotti, jonka kentässä on esimerkiksi dinosauruksia. Oi joku dinotaulu. Robottidinosauruksia kuitenkin. Ja hän on hyvin villin oloinen. Hänellä on tuommoiset pitkät kyndet, vähän niin kuin Wolverinella. Ja tämmöinen hyvin piikikäs kypärä. Hänen kenttänsä musiikki on hyvin swengaava. Siinä on vähän tuommoista tangotaustaa, luulisin. Kyllä, voin sanoa, että kyllä minä tykkään tuosta sen villistä näöstä, mutta persoonallisuudeltaan Slashman on robottimestari, joka on luotu tasoittamaan metsiä salaisten tukikohtien rakennukseen. Hänen design perustuu Plutoon Mega Man 5 Game Boylla, ja kuten olettaa, Slashmanilla on samanlainen vauhti ja samat kyvyt. Persoonallisuudeltaan Slashman, vaikka hän on nopea työssään ja hänellä on villi persoona. Slashman on tahmasorminen, hän haluaa aina varastaa asioita.
Slashmanilla on myös armeija dinosaurusrobotteja, mutta koska hän on niin vauhdikas ja villi temperamentiltaan, hänen työkavereillaan on vaikeutta pysyä hänen perässään. Slashman rakastaa syödä viidakon hedelmiä ja vihanneksia hänen vapaa-ajallaan. Hän inhoaa kynsisaksia. Olen tavallaan oikeassa, eli Slashman on semmoinen villipersona, mutta en olettanut, että hän on varas. Hän on pikkuisen, sanotaanko, kleptomaaninen. Minä en sitten tiedä, että minkälainen hän olisi esimerkiksi kaverina. Että joo, jos sä et vie sitä mihinkään sun kotiin tai minnekään, niin ehkä hän ei vie sinulta juttuja, mutta sitten kuitenkin ihan sama missä sä hengaat, niin hän ottaa mukaansa jotain. Ja se on minusta sinänsä huvittavaa. Siinä on järki, koska esimerkiksi tulee heti mieleen niin kuin viidakon apinat. Ne on ihan yhtä uteliaita. Se kuuluu siihen villiyteen. Se ei ole kuitenkaan hirveän negatiivinen, mutta näen hänet sillain tavallaan hyvin hertaisella sillä tavalla, että hän on hyvin villi ja varmaan niin kuin ehkä vähän ADHD-tyyppinen luonteeltaan. Mutta sitten esimerkiksi, jos sä haluat hengata sen kanssa, niin se luultavasti se on vähän aikaa siinä lähellä ja sitten se katoaa, koska se on niin nopea ja sutjakka, niin sitä ei näy. Minä en tiedä, kiinnostaako häntä olla muiden kanssa yhdessä. Minä en näe itseäni hänen kanssaan suhteessa. Kyllä häntä varmaan voi niinku terpota sillä terve. Ja sitten se häviääkin ja vie sulta jonkun saatana lompako. Ihan vaan koska sen piti ottaa jotakin mukaansa, niin mä en nyt tiedä. Mä ehkä laittaisin sen tonne ehiin ihan sillä tavalla, että se voisi olla sillä aika viihdyttävää seurata sen toimintaa. Sillain tuttava mielessä. No niin, ja sitten päästäänkin Shademanin, joka on yksi mun suosikeista. Se on tommonen vampyyrirobotti, semmonen lepakkoteemainen vähän. Ja minusta hänen design on ihan siisti, vähe. Mä tykkään kaikista tommosesta vähän niinku tarumaailma, satumaailma tyyppisistä hahmoista muutenkin. Sen kenttä on, siinä on vähän semmonen hautausmaa teema. Vähän niinku juhlittais Halloweenia, sitten tulee kaikki vastaan sieltä, mitä vaan keksit siihen juhlaan liittyen. Ja hänen biisinsä on todella hyvä, ja jos sinä tiedät mitä tehdä kentässään ennen sitä, niin sinä saat kuulla Ghost ja Goblinsin kenttäteeman tämän musiikin sijasta. Näkisin, että tämä on jonkinlainen rakkauden osoitus myös Ghost and Goblinsia kohtaan, koska se on myös Capcomin veli. Minusta teemalta on hyvin hauska, mutta en sitten ensityökseni osaa sanoa yhtään, että mitä hän esimerkiksi tekee työkseen tai mikä se idea siinä on, muuta kuin että se on hauska teema. Ja nyt minä tarkistan. Wikissä sanotaan, että Shademan on robottimestari, joka on rakennettu näyttämään vampyyriltä. Alkuperäisesti hän oli vetokohde kummitustalossa teemapuistossa, mutta oli varastettu ja muokattu taistelua varten. Wiley asensi ääniaaltoteknologiaa tarkoituksella, jonka tarkoitus oli kontrolloida ihmisten mieltä, mutta koska johdot olivat asennettu väärin, se loi todella voimakkaan ääniaallon, jota hän käyttää aseenaan. Shademan persoonaltaan on keikarimainen. Hän tykkää pimeästä paikoista ja roikkua katosta kuten lepakko. Vaikka hän perustuu vampyyriin, hän pelkää kummituksia ja hämähäkkejä. Hän ei siedä laiskoja alaisia. Hän haluaisi olla laulaja, mutta hänellä on kauhea ääni. Hänellä on aina mikrofoni mukanaan, jotta hän voisi harjoitella laulamista, joka tuppaa joskus olemaan hänen työnsä esteenä. Tapojen mukaan, kun oikeat vampyyrit juovat verta heidän uhreistaan, Shademan juo öljyä hänen nappaamistaan roboteista, jotka parantavat häntä. Shademan myös juo tomaattimehua hänen vapaa-ajallaan, jota voidaan usein luulla vereksi, ja kuten yksi voisi olettaa, hän inhoaa valkosipulia. Mä jotenkin, tuosta persoonallisuudesta mä ehkä osasin olettaa sen, että se on vähän semmoinen bröystäilevä tai just tommonen keikarimainen. Ja sillä hertaista, että se pelkää kuitenkin niitä kummituksia ja vitu hämähäkkejä. Mutta se ei vaikuta niinku ilkeälle sillain. Mutta mä en tiedä, että pystyisikö se olemaan niinku, mitä siinä kävisi, jos sillä on tarve juo sitä niin sanottua öljyä tai verta vai mitä lie. Kun se on niin sanotusti vampyyri, että käykö se sitten minun käsiksi ihan vaan huvin ja urheilun vuoksi, tuskin se oikeata niin sanottua etanan verta tarvii. Mutta siis, että voisiko se olla tekemättä sitä, jos siltä pyytää ja se ei tee sitä, se ei käy suhun tavallaan käsiksi ilman lupaa. Ai saatana, haluatko sä oikeesti jotain isoja haavoja sun niskaan? Ne sinänsä säälittää, koska mä tykkään kans laulaa. Mutta sitten jos itse rupeaisi laulamaan ja se laulaisi siihen mukaan, niin se ei olisi yhtään hyvä asia. Jos on nuottikorvaton, niin sitten on nuottikorvaton ja se ei välttämättä, joillain se ei välttämättä edes harjoittelulla muutu. Ei se, että itsekään olisi mikään mestarilaulaja, mutta ainakin mulla pysyy se nuotti. Toisaalta, koska hän ei sitten osaa olla hiljaakaan, niin voisi olla, että se helvetin mikki lentää ikkunasta ulos joku puolen tunnin päästä.
hän mahtaa joutua tuonne päässiin, koska hänen kanssaan se ajan viettäminen voisi olla tuskallista tämmöiselle vähän enemmän nuottikorvalliselle. Edetään seuraavaan. Seuraavaksi on Turboman, eli turbomies, ja hän on tommonen robotti, joka pystyy transformoitumaan formula-autoksi. Ja minä olen hyvin iso Transformers-fani. Ja minä tykkään kaikista roboteista, jotka pystyvät muuntautumaan joksikin toiseksi objektiksi asiaksi, miksi lie. Olen aina nähnyt hänet hyvin kiehtovana ja hyvin mielenkiintoisena. Mä vaan tykkään siitä ihan hirveästi sinänsä, että se on tommonen, se on niinku, se on ihana. Turboman on oikeasti semmonen, joka on kiinnostunut minua jo pitempään. Ihan siitä asti, kun mä ensimmäistä kertaa sen näin. Hän on siisti, hänellä on niin kuin paljon yksityiskohtia. Nyt tietysti enemmän värejä, koska tämä peli oli SNESillä. Hänen kenttänsä on söpö, se on semmonen tavallaan stop, ja sitten siellä on se iso rekka siinä tavallaan välivastuksena. Ja se ihan selvästi perustuu sinne ralliradalle. Ja hänen teemansa on semmonen, sinä voisit kuulla hänen teemansa ennen isoja kisoja. Just semmonen vähän jännitystä tuo. Persoonalta minä en osaa näin sanoa mitään ennen kuin minä luen siitä. Täällä sanotaan, että kun Wilella loppui osat ja materiaalit tehdä uusi robotti, hän modifioi vanhan autonsa kombattirobotiksi. Täällä lukee myös, että Turboman ja Quickman ovat toisensa haastajia. Ja esimerkiksi Quickmanin lopussa Mega Man Battle and Chaseissa Quickman osallistuu Battle and Chase-kilpailuun haastaakseen Turbomanin kilpailussa, mutta Turboman ei voinut osallistua kilpailuun jonkun ongelman takia. Japaniversiossa sanotaan, että Turboman sanoo, että hän näki kilpailun televisiosta ja soittaa Quickmanille kisatakseen G1-ralleissa, jossa hän voi liikkua maksiminopeudellaan. Persoonallisuudeltaan, vaikka hän onkin robotti, Turboman on nopea jaloistaan. Hän käyttää bensaa isoimpana voimanlähteenänsä. Toisaalta, kun hän myös käyttää sitä hyökkäyksiinsä, hän ei ole hyvin energiasäästöinen robotti ja hän kulkee vain lyhyitä matkoja. Turbomanin harrastus on ajaa pitkiä ja suoria teitä todella nopeasti hänen stereonsa täysillä huutaen. Koska hänet on rakennettu sulavaksi ajorobotiksi, Turbomanilla on iso viha möykkyisiä ja rosoisia teitä kohtaan ja myöskin metsäajoa. Hän myös inhoaa Burstmania, jonka saippuakupla-asensa aiheuttaa hänen sutimisensa, ja punkista, jonka terät ja piikit litistävät hänen renkaansa. Eli se on semmonen ihan selvästikin semmonen, mä lähden saatana ajeleen, ja mä soitan musiikkia täysillä, koska mä parempaa tekemistä. Vähän semmonen, joka tykkää nautiskella ajelusta itse. Minä en tiedä. Kyllähän mä mietin sitä, että pääseekö sen kyytiin, kun hän ajaa ja soittaa musiikkia täysillä. Sen olisi ihan hauskaa. Tietysti olen vähän ääni yliherkkä sinänsä, että joutuisin pistämään jotkut saakelin korvatulpat korviin, mutta se olisi ehkä hauskaa, koska pidän vauhdista, vaikka itse en kovin vauhdikas luonnollisesti ole. Kovin pitkiä matkoja hän ei pysty ajelemaan, mutta ei kai se haittaa. Mä mietin, että kiinnostaisikohan sitä esimerkiksi kiihdytysajot tai jotkut, kun se vähän vaikuttaa semmoiselle pömpeleelle. Mutta mä en sitten tiedä, että miten hän käyttäytyy parisuhteessa. Hän ehkä persoonana vaikuttaa semmoiselle, jota pelottaa tehdä virheitä tai näyttää jotenkin heikommalta. Mitään sinänsä negatiivista mä en saa hänestä irti muuta kuin sen ehkä. Tämä on niin vitu vankalan. Mä kyllä tykkään siitä muuten niin paljon, että tämä on taas samaa kategoriaa Plantmanin kanssa, että minä nyt ihan koska minä voin ja haluan, niin minä laitan sen ton ylös ja minä lähden sen kanssa ajelulle. Eiks ne? Seuraavaksi olisi sitten Mega Man 8 robottimestarit, ja tässä pelissä oli se kummallisuus, että osa näistä robottimestareista olivat Pleikkari 1-versiossa, Saturnus-versiossa ja Super Nintendo-versiossa. Periaatteessa se Saturnus-versio ja Pleikkari-versio oli sama peli, samoilla hahmoilla, mutta sitten Mega Man & Pace oli ihan kokonaan oma pelinsä, jossa oli samoja robottimestareita kuin siinä Pleikkari 1-versiossa. Ja tässä pelissä oli se hauska asia, että siihen oli lisätty animoituja välikohtauksia. Let it fall into Dr. Wowie's hands. You must recover all the energy immediately, Mega Man. Where is Dr. Wily? Who are you? My name is Duo. I was born with the sole Huh? purpose What? to eliminate the evil Voisitko sä energy puhua from this lujempaa? universe. Ei lujaa!
Sen myötä tuli myös ääninäyttely, ja näillä robottimestareilla on omat äänet. Eli ensimmäisenä olisi Tenguman. Hahmolla vaikuttaa hyvin semmoiselle, myöskin mielenkiintoiselle, tietysti japaniteemainen, kun Tengusta puhutaan. Ulkonäöllisesti hänellä on tuommoinen pitkä nokka tuossa sen maskissa, niin kuin Tengulla yleensä on. Hänellä on tuommoinen ilmatyyppinen ase käytössä ja hyvin aerodynaaminen botti. Ja tietysti kun on Pleikkari 1 versio, niin niitä värejä on pystytty käyttämään. Hänessä on monta eri väriä, mutta sopivat kuitenkin hyvin yhteen. Minä en ole ikinä ollut kovinkaan innostunut tästä botista, vaikka pidän japaniteemaisista asioista. Sen kenttä on tosi kaunis ja tulee semmonen vähän seikkailullinen olo siitä. Ja ne lentokohdat on kivaa lisää siinä itse pelissä ja tässä niitä käytettiin. Se musiikkikin on tosi reipasta, semmoista vapaan kuulosta. Ennen Wikiä katsomatta se vaikuttaa vähän itsekkäältä, vähän semmoselle mahtailijalle ja itsekeskeiselle. Nyt kun mä tältä Wikistä luen, niin täällä lukee, että Tengumies on alkuperäisesti rakennettu robottikokeilumielessä, joka voi luoda keinotekoisia taifuuneja. Hänet oli modifioitu kompattirobotiksi Dr. Wilein toimesta. Hän perustuu Tenguun, Japan ja sen joukaihin. Täällä lukee vaan, että Tengumies on itsenäinen henki ja on hyvin ylpeä hänen todella pitkästä nenästään. Hän on hyvä lukemaan ilmapiiriä ja hän nauttii lentokalastuksesta hänen vapaa-ajallaan. Hän on rohkea taistelija, mutta hän on huomattavasti ylimielinen ja liian itsevarma, ja hän pitää ajatusta sosiaalisista siteistä naurettavana. Okei, nyt kun tuolta luki, niin voin kyllä sanoa, että en ole ollut kiinnostunut aikaisemmin kovin. Nyt voin sanoa, että olen kiinnostunut vielä vähemmän. Ja kun hän vaikuttaa persoonana semmoiselle voisluontaan työntävälle sosiaalisessa mielessä, niin voin suoraan sanoa, että tämä oli aika nopea päätös. Meidän ei tarvitse tavata. Kiitos. Ja sitten mennäänkin Astromiehen, eli Astromaniin. Ja taas on semmonen botti, joka on erinäköinen, pidän. Hänellä on tuommoinen tavallaan pallo, jonka hän päällä leijailee. Se hänen kenttänsä on hyvin lapsimainen. Hauska kenttä. Itse robottina Astromies ei ole kiinnostanut minua. Hänellä on tommonen hyvin hauska teema sinänsä. Ja nyt kun ääninäyttelystä puhutaan, niin aika hauska äänikin. Mutta voimme myös selvittää hänen persoonallisuuden tuolta Wikistä. Eli Astromies on robottimestari, jonka alkuperäinen työ oli työskennellä planetaariossa. Dr. Wily varasti hänet ja muokkasi häntä taisteluun. Astromanilla on vaatimaton persoonallisuus ja hän on hyvin ujo. Hän säikähtää helposti ja on jonkinlainen pelkuri, joten hän ei ole kovin luotettava taistelussa. Hänen tiedetään olevan maailmanmestari kuurupiilussa ja hän toivoo mielellään tähtiä vapaa-ajalla. Hän ei pidä halvasta huumorista, vanhoista vitseistä. Ei tuo sen persoonallisuuden lukeminen ei saanut mua yhtään enempää vakuuttumaan siitä, että mä tykkäisin siitä siinä mielessä, mutta ehkä kaverina hän vaikuttaisi aika syötiltä. Saan vähän semmoisen lapsellisen kuvan siitä, mutta ei kovin pahasti. Niin että ehkä, jos me oltais vaan kavereita, niin mä voisin leikkiä sen kanssa sitä se kurviilla. Tai mitä eli se nyt haluaa. Ja seuraavaksi meillä on Swordman. Swordmanin ulkonäkö on tosi hieno. Hän on tommonen miekkatyyppinen. Se on hauska sinänsä, että sillä on tommonen aika tavanomainen ääni. Se kenttä on vähän semmonen historiallinen ehkä tuo sen kenttä. Mä en tiedä, mihin se perustuu. Minusta hän on ihan hauska. Hänellä on hauska tommonen. Hän tavallaan niinku hänellä leijailee se yläosa kehosta. Olisiko jotenkin elektromagneettisesti. Ja hänellä on tommonen hirveä iso hieroglyfinen miekka käytössä. Ulkonäöllisesti voi sanoa, että tykkään ihan siisti. Mutta mitäpä se persoonaltaan sitten on. Täällä lukee, että tohtori Wily rakensi hänet käyttämään muinaista miekkaa, jonka hän varasti museosta. Valitettavasti Swordmanin oikean käden miekka oli liian raskas liikuttaa, joten hänen ruumiinsa ylä- ja alaosat varustettiin painovoiman vastaisella laitteella hänen vakauttamisekseen. Ja sellaisenaan hänen ruumiinsa molemmat puoliskot voivat toimia itsenäisesti parantaakseen tasapainoaan. Vaikka hänellä on terävä mieli, Swordmanilla on taipumus olla vanhanaikainen ajattelutyyliltänsä, muodin ja modernien perinteiden suhteen. Hän on erittäin kiinnostunut japanilaisesta lajikirin taistelulajista, eikä pidä vihollisista miekoista ja lohkeilevista teristä. Ja nyt kun persoonan tuolta luki, niin vähän sillä säälittää, että hieno robotti on, mutta se siinä itse pelissä on tosi siistin näköinen. Mä oon tykännyt siitä ja siitä, että sen keho on erilainen, että se leijuu. Mutta nyt kun tuon persoonallisuuden tuolta luki, niin mä en tiedä, että tultaisiko me juttuun, koska hän on sitten liian perinteitä noudattava ja minä en ole yhtään semmoinen itse. Mä olen aika nykyaikainen ja sitten tietysti kun on vähän tämmöinen kummajainen, niin minä en sulaudu niihin muotteihin, mitä hän ehkä itse etsii. Hauska sinänsä, että sen kanssa voisi hengata, että kuulisi niitä sen juttuja niistä sen taistelulajien kannalta, mutta olisiko meillä mitään muuta yhteistä siinä sitten? En tiedä. Mä en tiedä, laittaisinko mä ihan sitä
päässiin kuitenkaan. Ei se niin pahalle tyypille vaikutunut. Se vaikuttaa vähän semmoiselle tuttavalle, jos voi sanoa. Mä nyt tungen sen sitten sinne. Ehi. Siisti robotti. Persoonallisuuden kannalta ei ihan mätsää. Oi pojat, ja sitten päästäänkin Clownmaniin, joka on Taas yksi isoista suosikeista. Hän on tommonen gesture-tyylinen robotti. Niin kuin nimensä sanoo, niin clownityyppinen. Ja se hauska asia tässä, että minä en ennen pitänyt yhtään niin pelleä ummista enkä mistään. Se pikkuhiljaa niin kasvu sisään. Ja sen jälkeen mä oon ollut, että aina kun tulee jotakin semmoisia siistejä hahmoja ja niillä on se sama teema, niin voi olla ihan varma, että tykkään niistä. Varsinkin mitä värikkäämpiä ja söpömpiä ne on. Se sen kenttä on niin saakelin söpö. Mä haluaisin mennä ja hengätä vaan siellä olla. Ja sitten kun se kuolee, niin se sanoo, että see you in my dreams. Se on aina ollut semmoinen huvittava asia tuossa robotissa. Mä tykkään tuosta robotista sen ulkonäköön viitaten, mutta miten sitten persoonallisuus, niin sen näkee wikistä. Clownman on ilkikurinen robottimestari, joka oli alun perin huvipuistoon suunniteltu robotti. Tohtori Wiley varasti ohjelmoi hänet uudelleen ja muokkasi hänet taistelua varten. Saaden kyvyn laajentaa teleskooppisesti käsiään ja kanavoida korkeajännitesähköä niiden läpi osana erikoisasettaan. Wiley käytti myöhemmin muunnoksessaan käytettyjä osia Frostmanin luomiseen. Clownman voi myös väliaikaisesti ympäröidä ruumiinsa sähköpallolla ja pomppia ympärinsä nopeissa ja arvaamattomissa kuvioissa, ainutlaatuisessa hyökkäyksessään nimeltään Thunderclaw. Hänen heikkoutensa on Tengumanin Tornado Hold, joka voi pudottaa hänet ilmasta lentävän trapetsikeinon aikana ja jättää hänet sotkeutumaan omiin käsivarsinsa maahan muutamaksi sekunniksi ennen kuin hän pystyy toipumaan. Persoonallisuudeltaan Clownman teki tukikohtansa huvipuistoon jossain Australian itäosassa. Ilkikurisesta ja typerästä luonteestaan huolimatta hän on hyvä urheilija. Hän on myös erittäin emotionaalinen ja hänellä on taipumus olla pitämättä kaikista ja kaikista hänen ympärillään. Clownman on erittäin taitava lentävässä trapetsissa ja sisällyttää tämän hyökkäysstrategiansa yrittäessään törmätä vihollisiinsa. No nyt kun tuota persoonallisuutta lukee, niin tulee sääliksi se, että se vaikutti sillä hauskalle. Mä saan siitä semmoisen kuvan, että hän olisi sinänsä aika ärsyttävä hengata, vaikka söpö hän tietysti on. Ja varsinkin se, kun se ei tykkää mistään ja kenestäkään se ei ympärillä ja se vaan valittaa, niin mä en tiedä kauan mä semmoista jaksasin kateella. Sinänsä sääli, mutta sille nyt ei voi mitään. Sen mä tiesin ennen kuin mä luin tuo, että se olisi jotenkin vähän sellainen kiusottelevaa tai just ilkikurinen. Mutta kun siinä nyt tuntuu, että siinä ei ole sillain muuta positiivista kuin se, että se osaa esimerkiksi hävitä. Ja se on vähän hupsu, vähän niin kuin itekin. Normi. Musta vähän tuntuu, että se ei osaa semmoinen valittaja, että sen kanssa tulisi aika nopeasti väsy. Niin vaikka mä tästä alun perin tykkäsin ihan hirveästi ja mä tykkään noista clownista ja kaikesta tämmöisestä värikkäästä ja iloisesta, niin mä joudun laittaa sen tonne päässiin, koska se olisi semmonen marisia ja sen tavallaan huonot puolet menee yli niistä hyvistä puolista. Mutta se on negatiivisesti tunteellinen, niin se on vähän surullista. Mutta eipä sille mitään voi. Ja sitten päästään seuraavaan, kun on Searchman. Searchmanilla on tuollain hauskasti, sillä on niinku 2 päätä ja muuten tuommoinen armeijatyyppinen kompottipotti. Tuosta sen musiikista tulee mieleen vähän Jungle Vibe. Vähän semmonen just niinku tuo kenttäkin, että se on semmonen vähän viidakkomainen ja hyvin semmonen kiireinen kenttä. Tosi ihana niinku teema sinänsä. Tykkään tosta viidakkoalueesta. Sen ääni on ihan helvetin huvittava. Se on jotenkin tämmönen hövellyn kuulunut. Se kuulostaa hauskasti sillain niin kuin aika hienostuneelle jostain syystä. En tiedä miksi. Ja minusta hän on ihan mielenkiintoinen. Tykkään sillain asinpoteista tuosta kanssa vähän niin kuin Clownmanin lookista. Searchman on 2-päinen robottimestari, jonka tohtori Wiley loi, joka on suunniteltu näyttämään naamiodulta sotilaalta. Searchmanin rakentamisen aikana Wiley sai ajatuksen, että jos hänellä olisi 2 mieltä, hän voisi olla 2 kertaa älykkäämpi ja tehokkaampi kuin tavallinen robottimestari. Ja valitsi ajatuksen 2 yhdessä tarkka-ampujarobotista. Valitettavasti Wiley unohti asentaa 2 persoonallisuutta, joten Searchmanilla on vain 1 persoonallisuus, joka vaihtaa edestakaisin 2 päänsä välillä. Searchman vaihtaa itseään päästä päähän niin usein, että hän jopa hämmentää itseään. Hän on yksi 4 robottimestarista, jotka suojelevat Wiley Towerin estettä. Hänet sijoitettiin jonnekin Kongon metsään Afrikkaan. Varsinkin tuo, että sillä on vain 1 persoonallisuus, vaikka sillä onkin ne 2 päät. Toisaalta jos sillä olisi 2 persoonallisuutta, niin vähän kai ne tappelisi keskenään. Sillä ei niin sanotusti aika turha ominaisuus sille jäi, mutta hauska. Vaikka Searchman ei ole kovin seurallinen muiden seurassa, hänellä on itse asiassa yllättävän positiivinen elämänkatsomus ammattinsa robotille, vaikkakin enimmäkseen taistellessaan. Hän on pelkuri, ei pidä suorasta vastakkainasettelusta vihollistensa kanssa ja käyttää sen sijaan monipuolisempaa lähestymistapaa taistelussa.
Tätä varten hän luottaa enimmäkseen tietoonsa ansojen asettamisesta, tarkka-ampumisesta kaukaa ja yllätyselementistä pelkästä raasta voimasta vihollisensa voittamiseksi. Eli voidaanko sanoa, että Searchman käyttää likaisia temppuja? Ainakin hän on tosi brutaali sitten, kun hän siihen pääsee. Se on vähän semmonen yksinäinen soturi, se ei ehkä tuu juttuun muiden kanssa. Se vaikuttaa vähän semmoiselle eräjormalle, joka viihtyisi jossakin metässä yksin. Just niin kuin se on siellä omassa kentässäänkin. Se kuitenkin osaa lukea muita, koska ei se pärjää siinä sen alassa, jos se ei osaisi. Se osaa suunnitella sen liikkeet etukäteen. Mä näen sen hyvin huvittavana robottina. Mutta kun se vaikuttaa semmoselle, että se ei oikein seurallinen. Ja kun minä oon vähän seurallisempi, minusta on mukava jutella ihmisten kanssa ja no tässä tapauksessa robottienkin kanssa. Vaikka olen vähän introvertimpi, kyllä mä silti tykkään muista ihmisistä ja eliöistä ja kaikesta, jotka pystyy sun kanssa keskustelemaan ja käymään ajatuksia läpi. Ja se vähän vaikuttaa sillain luontaan työntävältä sinänsä, että hän haluaa ehkä olla enemmänkin yksin. Hänen kanssaan ei pystyisi niinku tekemään niitä asioita, mitä minä toivon parisuhteessa ja missään muussakaan suhteessa. Ja voi että, mua niin säälittää, koska taas vaikuttaa siltä, että se joutuu tonne alas, koska siitä ei olisi varmaan edes juttu seuraksi. Kyllä se varmaan kuuntelisi, että se mieluummin olisi yksin. Sovitaanko niin, että mä laitan sen vaan tonne päässiin, että enpä nyt muuta sanomista tähän sille keksi. Ja nyt, kun ollaan tässä vaiheessa, että näitä robotteja on niin helvetisti, niin mä poistin tuon viimeisen kategorian, jonka mä voin lisätä, jos sitä tarvitsee. No, sitten seuraavaksi meillä on Frostman. Ja nimensä mukaan Frostman on jääpohjainen robotti. Nyt kun puhutaan hänen kentästä, niin minä saan fläsärit. Miksi se on semmonen? Miksi se on tommonen reaktiopohjainen paska? Jump, jump, slide, slide, jump, jump, slide. Fucking shut the fuck up. I can't stand it anymore. Just get it over with. No, se musiikki siellä kentässä on aika tyylikäs. Ja tämä on yksi niistä biiseistä, jotka saattaa tulla välillä mun päähän, johtuen siitä saakelin traumat. Mutta siis tosi hyvä rento biisi. Aluksi sitä luulisi, että jee, jotakin muutakin kuin vain juoksemista lumilaudalla. Ja sitten, tässä on tämmönen kimikka. Ja sitten se vaan nopeutuu ja nopeutuu ja nopeutuu. Yritäpä siinä saatana reagoida siihen. Sen kenttä on muuten tosi kaunis. No taustat on ihanat. Mutta Frostman itse robottina, niin hän on hauskan näköinen. Hän näyttää vähän semmoselle iglulle. Sillä on nuo sen jääpalikat sen muotoiset ja sitten kun on vähän tiiliskivän näköiset, niin tulee se iglu-vaikutelma. Se on hyvä tässä sen pomotappelussa, kun Megaman tulee sinne huoneeseen, niin se ensin rikkoo ne sen tekemät Megaman jää patsaat ja sitten se huutaa, että I'll make a popsicle out of you tai jotakin. Se muistutti ihan jostakin muusta. Mutta mä en muista, että mistä. Frostman on taistelurobottimestari, jonka tohtori Wily loi pääasiassa käyttämällä useita Clownmanin jäämiä. Frostman on yksi suurimmista robottimestareista ja sillä on suuri voima, josta hän on erittäin hylpeä. Ja hänellä on kyky lyödä maata tuottamaan nopeita jäätävän kylmän energian aaltoja erikoisaseellaan. Vaihtoehtoisesti Frostman voi myös hyökätä pudottamalla raskaita jäälohkareita vastustajiensa päälle. Huolimatta siitä, että hän on erittäin ylpeä sekä pituudestaan että voimastaan, Frostman ei ole kovin älykäs strategian suhteen, ja hänen suuri painonsa tekee hänestä myös hitaan taistelussa. Epätavallisen rakennusjärjestelmänsä vuoksi hän kärsii chillblaineista ja huonosta öljynkierrosta, ja on altis räjähteille. Frostmanilla näyttäisi olevan jonkinlainen makeanhimo. Hän pitää sorbetista ja uvista karamelleista. Yhdessä uhkauksissaan Megamanille Frostman haluaa muuttaa hänet mehujääksi ja syödä hänet. Sinänsä aika hauska, kun hän tykkää makeisista ja kaikista semmoista herkuista. Ja sillä tavalla ainakin tulee juttu minun kanssa. Mutta sitten hän nyt vaikuttaa älyllisesti semmoiselle, että hänen kanssaan ei voi kovin käydä mitään kovin järkeviä keskusteluja, mutta ainakin ihan kaveripohjaisesti saattaisi toimia, jos sitä vähän näkisi. Mutta robottina on itsessään, vaikka hän on hauskan näköinen, siitä minä pidän, mutta sitten älyllisesti ei ole ehkä siinä kunnossa, että se voisi mitään semmoista miettiä, niin ja mä muutenkaan viehätä semmonen ajatus semmosesta suhteesta, jossa itse olisin jotenkin älyllisesti yhtäkkiä todella hyvä verrattuna siihen toiseen, että minulla ei ole mitään tarvetta olla toista kovasti älykkäämpi. Itse asiassa koen sen semmosena surullisena asiana, että en voi sitten olla sen toisen yksilön kanssa tekemisissä sillä samalla tavalla, millä mä yleensä oon. Eli keskustelemalla ja ehkä kaverina saattaisi toimia, että sen kanssa voi syödä vaikka tämän jäätelöä. Kuulostaa ihan semmoinen. Mutta ei mitenkään muuten, okei. Ja seuraavaksi meillä on Grenade Man. Ja Grenade Man on tommonen, niin kuin nimikin sanoo, niin se on granaattimies. Ja
hänen yläosakehoaan on vissiin tuo granaatin osa ja sitten se on niinku, se nakkelee niitä pommeja ja sillä on, kun tietysti näillä robottimestareilla on tietyn verran ääniklippejä, niin kun sillä yksi se naurahtelee tai kikattaa, niin se kuuluu koko ajan ja se antaa semmoisen hyvin hilpeän kuvan tuosta pommosta, että se oikein rakastaa nakella niitä sen pommeja siellä. Hauska design, tykkään. Ja sen kenttä on itselle vähän mitään sanomaton, vaikka on sekin sievä tai hieno omalla tavallaan. Ja vaan huvittaa lukia tuolta wikistä, mitä se sanoo. Granaattimies on tohtori Wilin luoma robottimestari, joka on visuaalisesti suunniteltu käsigranaatin, erityisesti MK2-granaatin tai ananaspommin mukaan, jolla on samanlainen kuvioitu vatsa-alue ja iskuvipua muistuttava päähine. Hän taistelee pääasiassa salamapommeillaan ja muilla vastaavilla räjähteillä. Hänen on asennettu erityinen overdrive-järjestelmä, jonka avulla hän voi liikkua hyvin nopeasti ja lisätä väliaikaisesti voimansa. Nyt on se syy, miksi se nauraskeleekin siinä taistelussa sitten. Granaattimies on sadomasokisti, joka nauttii kivun aiheuttamisesta ja vastaanottamisesta erityisesti jäämällä kiinni aiheuttamiinsa räjähdyksiin. Vaikka hän on hyvä käyttämään pommejaan, hänen umpimähkäinen räjähteiden käyttönsä ja pakkomielle sadomasokismi yleensä estävät hänet suorittamasta tehtäviään tehokkaasti. Hän nauttii sekä taistelun että räjähdysten stimulantista, mutta ei pidä rationaalisuudesta. Okei, no tämähän on ihan päiväselvää, että se ei ole ihan... Hän on pipipäästä. Se on ihan selvästi semmoinen robotti, joka tykkää leikkiä, if you know what I mean. Mutta sitten toisaalta sillä on ehkä pakottava tarvekin tehdä sitä koko ajan. Ja se on aika vaivannuttavaa. Ja vaikuttaisi vähän sille, että se on niin kiintynyt siihen, että se haittaa sen arkielämää. Jos voidaan sanoa. Minusta se on ihan jännää, se koko aspekti, mutta... kun se nyt tämä hahmo on semmonen, että sillä on ihan selvä ongelma sen kanssa, niin se ei ole ehkä turvallistakaan olla sen kanssa. Pystyykö se niinku istumaan penkille ja tavallaan... No itse asiassa se ei pysty, koska se ei tykkää sitä rationaalisuudesta. Se on itse asiassa vähän pelottavakin. Että onko se edes kaverisuhteessa. Se on varmaan liiankin jännää, koska ei sillä mitään älyä tuossa sen hommassa, koska se jahtaa vaan sitä hyvän olon tunnetta, jota se saa siitä. Tässä vaan miettii, että sillä voi olla ehkä ongelma ja se tarvitsee siihen apua, johon minä en osaa olla avuksi. Siis. Niin, siinä on se positiivinen, että se osaa ilmaista mitä se haluaa, mutta sitten siinä on se, että se ei varmaan edes kuuntele muita, eikä järjen ääntä. Se huolestuttaa, koska sen ympärillä oleminen olisi vaarallista, koska se vaan paukuttelee niitä sen räjähteitä, ja minä en ole pommin kestävä. Niin voisin sanoa, että hänelle jää ne saakeli paukkuleikit itselleen, sen kanssa en tulisi toimeen yhtään. Sitten seuraavaksi on vielä 8 Aquaman. Miten Aquan kääntäisi suomeksi? Se on vaan vesimies. Ja Aquamanhan on yksi minun suosikeista jälleen, ainakin ulkonäöllisesti ja ominaisuuksiltaan. Se on tommonen... mä oon saanut sen käsityksen, se on niinku joku vesihuoltopotti, joku tämmönen. Aquamanin ääni on sama kuin Clownmanilla. En oikein välitä. Se kentän musiikkikin on tommonen rauhallinen. Kaikkien lempikentät on vesikenttiä, eikö? Muistan, että tässä kentässä oli niinku esimerkiksi kaikkia veteen liittyviä vesiputouksia ja sun muuta semmoista. Oma tappeluna on hyvin yksinkertainen persoonaltaan. Aquaman on vesiteemainen robottimestari, joka toimi alun perin vesilaitostoimistossa ja hallitsi veden laatua, ennen kuin Wily muutti sen taistelurobotiksi. Aquamanilla on kyky varastoida vettä sisälleen ja vapauttaa se käsivarressaan olevalla tykillä, ja sillä on ainutlaatuinen kyky hallita vettä. Hyökätäkseen hän voi ampua hallittavia suihkuja erittäin paineistetusta vedestä tai käyttää erikoisasettaan vesipalloa, aukaistaakseen raskaita vesipalloja vastustajien kohti. Aquaman näyttäisi olevan hieman mahtipontinen, mistä ovat osoituksena jotkut hänen pilkkansa ja sateenkaaren käyttö nimensä kirjoittamiseen. Hän on ilkikurinen ja epäkypsä robotti, joka rakastaa likaisia vitsejä ja sanaleikkejä. Hän on myös eräänlainen huomionhakija. Hän ei kuitenkaan reagoi hyvin vakaviin tilanteisiin, ja häntä pilkataan yleensä melko kookkasta koostaan. Japanilaisessa versiossa hän lisää boion useimpien lauseidensa loppuun. Se on hauska, koska mä en nähnyt mitenkään pilkkana sitä, että se kirjoittaa sen nimen vaan semmosena mahtailuna. Semmosena, että mäpä osaan tehdä näin. No, kukin tyylillä. Mä voin sillä samastua, mä oon vähän kans ite epäkypsä, että mä tirskun kaikelle lapselliselle. Mutta sitä mä en tiedä, että se on myös aika ilkikurinen. Ja surulliseksi mä näen sen, että sitä haukutaan sen koosta. Onhan noita muitakin robotteja, jotka on isompia. Toisaalta se sen käytösmalli tuo sen
luultavasti tuo sitä negatiivista huomiota sille. Mutta vähän niin kuin aikaisemminkin nuo potit, että se on ehkä niin itsekeskeinen, että se ei pystyisi keskittymään tavallaan muihin sillä tavalla. Ja varsinkaan, jos puhutaan parisuhteesta, niin se menisi aina siihen pelleilyyn ja ilkikurisuuteen, että siitä ei välttämättä tulisi mitään järkevää. Vaikka minua ei yhtään haittaa, että hän on kookas. Ja minä tykkäsin tuosta sen tavallaan, kun sillä on tuo vähän niin kuin sillä olisi hattu päässä. Hauskan ja veikeän näköinen. Ja se on kyllä ongelma, että jos sulla on jotakin vakavaa asiaa, niin se vääntää siitä vaan vitsejä, eikä se osaa lupia sitä ilmapiiriä. Miksi sitä nyt sanotaan? Onko se vähän niin kuin ehkä pikkusen antisosiaalinen? Voiko sitä sanoa niin? Ja nyt kun taas päästään tähän aiheeseen, niin voin kyllä suoraan sanoa, että hän voisi olla sinänsä viihdyttävä, mutta sitten kun tulee vakaviin aiheisiin, niin ei todellakaan. Ja nyt mä vaan haluan tunkea sen tonne ehiin tai päässiin. Ja tää on niin surullista. Kaikki semmoset, jotka näyttää siistiltä, niillä on hauskat voimat, ja ne on joutunut tonne listan pohjalle. Heti kun puhutaan tästä heidän ominaisuudestaan, mikä on persoonallisuus. Sinänsä tympäsee, mutta ei toisaalta, koska onhan näitä potteja ihan saakelisti täällä. Mutta niin siinä käy, kun kaivautuu pintaa syvemmälle. Musta vähän tuntuu, että Aquaman menee tuonne. Sietäisinköhän mä sitä kaverina? Jos sen kanssa ei koko ajan oo, niin ehkä silloin. Mutta sitten se voisi olla vähän rasittavaa, kun se on semmoinen huomiohakija, että se ei varmaan peilaa millään tavalla. Täytyykö se laittaa päässiin? Ehkä se voisi olla järkevintä tällä hetkellä. Harmi. Ja sillä tavalla ollaan taputeltu ainakin Megaman 7 ja 8 potit. Tämä tältä erää on ohi.